Eilen uutisissa kuultiin mielenkiintoisesta suunnitelmasta. Helsingistä saattaa tulevaisuudessa päästä Tallinnaan puolessa tunnissa junalla. Jos kaikki loksahtaa kohdalleen, merenalainen tunneli voi olla valmis vuoden 2030 jälkeen. Eli ne meinaa rakentaa kiikarit meren alle. Mutta oikeesti, miettikää, puolessa tunnissa Tallinnaa. Jos tää toteutuu, niin 24 tunnin risteilyn korvaa 24 minuutin raiteilu. Miten hemmetissä kukaan ehtii 24 minuutissa laulaa karaokea, vetää kännit, käydä vieraissa ja tippua mereen? Siis lehtitietojen mukaan tätä ratayhteyttä suunnitellaan jopa Tampereelle asti. Kyllä, mahtavaa. Siis junarata yhdistäisi tamperelaiset ja virolaiset, eli nämä kaksi sympaattista ihmisryhmää, joiden puhetta suomalaiset melkein ymmärtää, koska se kuulostaa etäisesti Suomelta. Rottvallireuna. No, mutta kaljakeissien kantokärrythän voidaan sitten unohtaa, koska Tallinnan junan viimeiseksi vaunuksi voidaan käteväksi laittaa tällainen. Näin. Kyllä, eteenpäin. Keskustapuolueen väällä oli mahtava viikonloppu. Perjantaina telkkarin tikipoksista tuli Maajussille morsian ja lauantaina lähdettiin porukalla risteilylle. Keskusta aikoo tasapainottaa valtion taloutta ilman verotuksen kiristämistä. Sipilä esitteli puolueen vaaliohjelmaa keskustaväen vaaliristeilyllä. Pari tuhatta ehdokasta ja aktiivikannattajaa päivitettiin vaalikentille varmistelemaan, että Gallupien lupaava ykkösasema pysyisi vaalien jälkeenkin. Kuntoon! Se on lause, jota usein huudellaan risteilyllä. Miten huonoa kuntoa ajattelit itse juoda? Suomi kuntoon! Siis kännihuudon lisäksi tämä Suomi kuntoon on siis keskustan uusi vaalislogan, josta puolue on tehnyt ihan karaoke-biisinkin YouTubeen. Pannaan Suomi kuntoon. Mä tiedän, että toi on se, mitä vaaliristeilyllä yleensä tehdään, mutta ei siitä laita videoita YouTubeen. Mutta, okei, risteily, biisi, tämähän on ihan tällaista suomalaisen vaaleihin valmistautuvan puolueen peruskauraa. Mutta Gallup-johtaja keskusta paljasti vieläkin kovemman aseen. Se on vaha Sipilä, kyllä. Siinä on enemmän karismaa kuin oikeassa Sipilässä. Mutta mä oikeasti luulin ensin, että ne paljastaa oikean Juha Sipilän tuolta alta. Ja tää on joku huono performanssi, jonka jälkeen Sipilä alkaa vetää robottitanssia. Mä en oo ihan varma, mutta mä luulen, että mä oon nähnyt ton vaha Sipilän jossain vaalitentissä. Mutta siis keskustahan on ylivoimaisessa Gallup-johdossa, mutta Sipilä kuitenkin tietää, ettei kannata nuolaista ennen kuin tipahtaa. Tunnelma oli niin korkealla, että puoluejohdon piti toppuutella moneen kertaan väkeä innostumasta liikaa ja luottamasta liikaa vaalivoittoon. Sunnuntaina risteily siis toppuuteltiin, että ei nyt vaan mokata tätä. Ja sitten tuli maanantai. Yle Uutisista, hyvää iltaa. Keskusta olisi valmis poistamaan keskioluen ruokakaupoista. Keskustan esitys keskioluen laimentamisesta tyrmätään muissa puolueissa. Mä tiedän keskusta, mä tiedän ennakkosuosikin paineet on kovat, mutta ei ratkaisu ole mikään tollainen poliittinen itsemurha kuitenkaan. Jos te nyt haluatte luopua tuosta Gallup-johdosta, niin ehdottakaa nyt vielä, että puretaan Mannerheimin patsas ja lisätään pakkoruotsia kouluun. Mut siis puolueet oli keskustan mokasta niin innoissaan, että jopa Alexander Stubb näytti todennäköisesti tältä. Tämä oli niin vihattu ehdotus tällä viikolla, että Ilta-Sanomien mukaan sen tyrmäsi jopa Markku. Markku! Ilta-Sanomat siis selvitti, että mitä mieltä joku Markku on. Ja Markku sanoi höpö höpö. Yle Uutiset ei valitettavasti saanut Markkua kiinni. Joten Yle joutui tyytymään Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen erikoistutkijan asiantuntemukseen. Eri arvioissa päädyttiin samansuuntaiseen vaikutusarvioon.
ja niiden mukaan kokonaiskulutus vähenisi noin vajalla 10%, mikä olisi hyvin merkittävä väheneminen kansanterveyden kannalta. Eli alkoholin kulutus laskisi 10% ja säästettäisiin ehkä satoja ihmisenkiä vuosittain, mutta eihän meitä tutkijan faktat kiinnosta. Ei, meitä kiinnostaa Markku. Ja kun Markku sanoo höpö höpö, niin keskusta järjestää tiedotustilaisuuden. Keskiolut pysyy kaupoissa, olkaa huoleti. Keskusta ei sitä sieltä tule viemään pois. Näin. Keskustan takki kääntyy heti, kun huomataan, että Markku ei tykkää. Mutta siis tätähän se politiikka vaalien alla on, että jos puolueella on idea, jonka toteuttamista kannattaisi vähintäänkin harkita, mutta se laskee kannatusta, niin ei sitä pidä sanoa ääneen. Ei, koska Markku saattaa suuttua. Ja Markku on yhtä kuin kansa. Joten eikö voisi koko kansasanan korvata saman tien sanalla Markku? Itse asiassa keskustankin slogan voisi muuttaa muuta, että keskusta, koko Markun puolue. Ja koska se on koko Markun puolue, se pitää huolen, että Suomeen saadaan uusia työpaikkoja ja bruttomarkun tuote nousee, niin eipä tarvitse köyhien elää Markun eläkelaitoksen tuilla. Kaikki voi keskittyä juomaan keskiolutta ja kuuntelemaan Tapani Markun biisejä. Kyllä Markku tietää.